Eetu pidättää oikeuden itsellään muuttaa tai päivittää sääntöjä. Tehtävistä ei saa keskustella muiden kanssa. Kyseessä on kilpailu, jonka voittaja julkistetaan lauantai-iltana. Anna selkään sille kanssakilpailijalle, joka yrittää vakoilla muiden tehtävien suorittamista. Kyseessä on tuomarilaji. Mielestään huonoista pisteistä voi valittaa Jurvan kuntaan. Hauskin itse otettu valokuva tulostettuna valokuvapaperille. Kuvat toimitetaan päätuomarille mökillä. Ei mitään, ota älä vie koska. Lappu käteen, niin voit lukea sitä tehtävän annon. 45 millinen mäntä. Ja lue ääneen, niin mä tiedän missä sä menet. Ehdottomasti. Ja kokonaisen lauseen. Joo. Vai mitä Eetu? Täytä tyhjä ämpäri, jossa on vettä. Mitä? Ämpärin täyttöä. Täytä tyhjä ämpäri vedellä. Ämpärin, jossa on vettä, ei saa koskea. Aika alkaa siitä hetkestä, kun kosket veteen, tai aika alkaa 2 min siitä, kun olet saanut tämän kirjeen. Suoritusaika. Se kilpailu, joka on 5, tai joka on aikansa siirrytään 3 minuutin aina. Miten vettä osoitettu ämpäriin? Mä osoitan ämpäriä, se on toi ämpäri. Eli tää on tyhjä ja toi on täys. Osoitan tonne. Eli tosta tonne. Osoitettu ämpäri Niin. tuolle. Eli mistä me saadaan vettä, jos ämpäriin, jossa on vettä, ei saa koskea? Okei, voiko ämpäriin koskea, jos siinä välissä on jotain? Periaatteessa, että mä en koske ämpäriin, mutta jos mä ottaisin tästä 224 ja kääntäisin, niin sallitaanko semmonen? No kaikki tarpeellinen lukee ohjeessa. Ja täällä on apuvälineitä, okei, sitten on vedetty, joku on vetänyt suutalla varmaan täällä. Mutta jos toinen ei saa koskea, mutta veteen saa koskea kuitenkin. Mikäs tää ämpäri on? Mitkä on säännöt? Onko mitään sääntöjä? Kaikki tarvittava lukee siinä lapussa. Niin, okei, eli niinku tohon mä siirrän vettä. All right. Vittu naasi. All right. Alkoi. Kerro vitsi aina kun tuomari pyytää. Täytä tyhjä ämpäri vedellä. Teitä tätä kukaan osannut kyllä, vaikka mä oon lukihäiriöinen, mutta on tää kirjoittajakin ollut aika häiriöinen kyllä. Saiko teltasta poistua? Kaikki tarpeellinen lukee siinä lapussa. Saiko aloittaa? Kaikki tarpeellinen lukee lapussa. No niin. Aika alkoi nyt. Mitä vittua sinä luki siinä? Lapussa lukee tarpeellinen. Vittu, tää on kyllä tekniikka. Onko se niinku sitten kun te huudatte, niin saa niinku aloittaa? Selvä. Noniin. Ja vedestä alko tai minuutti. Vedestä alkoi tai 2 minuuttia, mutta sulla on nyt 40 sekkaa vielä aikaa. Ämpärin, jossa on vettä, ei saa koskea. Onko se toi? Mä en saa koskea siihen. Saako toinen esine koskea siihen? 10 sekkaa. Aika lähti nyt. Yes. Tää mä veikkaan, että tää on paras. Puoli minuuttia. Pitääkö se ämpäri saada täyteen? Mä yritän vielä nopeasti miettiä. Mä käytän vähän tähän aikaakin, että Aika alkoi nyt. Joku kikka. Aika alkoi. Tähän ripaankaan ei saa koskea. Ämpäriin, jossa on vettä, ei saa koskea. No kai se on ämpäriä sekin.
Mutta siis ei saa koskea miten. Saanko mä niinku tällä koskea ja kaataa sen? Mä käytän mielelläni aikaa tähän, että jos mä oivallan tähän jonkun hyvän keinon. Much later. Mut vittu kun tähän on joku nerokkaampi kuin tää. Koska tää menee aivan vitun vaikeaksi kohta. Ja jos tohon ei saa koskea, mut siis lasketaanko se koskemiseksi, jos mä kosken siihen tällä lapiolla tai jollain toisella työvälineellä? Saatana räiskä. Jokuhan tähän on pakko lähteä fiksumpi keino. Tähän sai koskea. Eikö niin? Kaikki tää levittävä tieto lukee tuossa lapussa. Mitäs nää sitten on kaikki? Saako näitä käyttää? Kaikki tarvittavat lukee siinä lapussa. Aika alkoi nyt. Ei tästä tuu kyllä tällä mitään. Mä ihmettelinkin, miksi Olli oli niin punainen, kun sä tulit tonne, mutta se johtuu tästä. Vittu on matala ranta. Täynnä on. Pitikö vielä telttaa? Eikö se aika lopu jo? Sonnetta. Ei saa koskea. Muuten aika kalliit saa. Paljonko ne piti saada? 3 minuutin aikana niin paljon kuin kerki. 3 minuuttia vittu. En tää oo tätä vettäkään niin paljon. Mä voisin täällä nostaa tuonne kunnolla. Vittu alta pois sitten. Minuutti mennyt. Ei piisaa. Ei piisaa. Vittu täällä on reikä. Tohon ei saa pidellä. Valmis. Olisiko se pullo ollut parempi? Koska sitten, okei, mä voin ottaa, niin ja tohon ei voi koskea ja tuo on tuolla. Tää tulee niin hitaasti, tää pitäisi olla reikä. Eikö täällä on reikä? Hyvä. Tässä voi olla se, että tässä ei oo edes mitään nerokasta ratkaisua, vaan tää on vaan tämmönen työmyyrähomma. Ja kauan se aika oli? 3 minuuttia. Okei, sitten ei auta kun puskea, koska tää linja on valittu. Minuutti aikaa. Vittu, tää hassu järvessä pitää täyttää. Vittu, mistä tästä pääsee? Ei saa koskea ämpäriä. Tekis mieli kaataa se tuohon. Sen mä haluun nähdä, joka ton vitun rätin kanssa siirtyy. Jumalauta. Sen mä sanon. Sulla on vielä 1,5 minuuttia aikaa. Ja siis
Tää on näin vitun ruskeeta tää vesi. Matala ranta tuo. Matala ranta. Otta sitä vittu pohjasta asti tän veden. No, se ämpäri on nyt täynnä. 2 minuuttia sulla meni sen. Sulla on vielä aikaa. En mä tarvi. Se on täynnä. Ei oo 50 sekkaa mennyt. Onko se ihan täynnä? Se on täynnä. Onko se ihan täynnä? Sen on saattanut joku saada kyllä ihankin täyteen. Sulla on vielä 2 minuuttia aikaa. Mä haluan uskoa, että se oli joku oivallusjuttu, mitä mä en nyt vaan älynnyt, koska kaikki muut on kyllä aloittanut tämän tekemisen varmaan heti. Lepä on ehkä miettinyt jotain, että tässä on joku järkevä juttu. Ehkä hoksannutkin. Eikö niin, kyllähän tätä olisi saanut liikuttaa. Otetaan vielä nopea tosta. On muuten vaikeampi kato alhaalta ylös. Ai vittu. Läpärikin jäi sinne. Ja järveen. Joo. Piiputtaa ja... Pitää rättiä kyllä kova. Vedenpitevä rätti. 30 sekkaa jäljellä. Kuka niitä vitsejä kyselee? Ai niin, kerro vitsi. Sä lähdit niin kauas, että mä en pystynyt kyselemään. Kerro vitsi. Miksi mä en nyt edes kysyin tommosta? No se oli se tän tehtävän vaikein tässä. Keksiä nyt vitsi sitten. Kaikki muutkin on keksinyt hyviä vitsejä. No niin, no, mutta en mä mikään vitsinkertoja. Mä oon ite se vitsi tässä. No mitä Pekukalle sanoo, kun sai ralliin? No. Ei tästä tuu mitään. Aika. Kiitos. No näissä on nää Aika. No. Kiitos. Sellainen. Hyvä. Jätä mikkiä Eetulle, niin voit mennä mökkiin. Mä en tiedä, mut lukiko siinä lapussa mitä, että ne pitää niistä ämpäreistä ottaa. Häh? Ämpäreistä ottaa? Lukiko siinä säännössä mitä, että ne pitää noista ämpäreistä ottaa se vesi? En minä tiedä. Onks nyt pöhnässä? Häh? Sä on nyt selvästi tasot, 20 sekkaa aikaa. Mitä vittua? Eikö sä nyt vaan niinku... Sun saan ottaa sitä muualta sen veden tonne. Sehän riippuu siitä. Mä riitautan pelin, jos tää on... mitata se, että mikä ilmoitaan, paljonko tuolla on tavaraa, että onko jo vai. Lapiollinen vielä. Kaikki se on kotioppaa. Ei! Vittu menee. Aika. Joo, mä oon ihan tyytyväinen, mutta kyllä pojat veti varmaan paremmin, kun ne ei jäänyt liikaa miettimään. Se vitun pesusienet jää. 10 sekkaa vielä aikaa. Aika. Vittu, kostaa noit laiturit tässä kerran täyteen. Onko sulla punti kuinka menet? No ei mulla punti, mutta sukat ja yksi läpäri on edelleen järvessä, mutta mä käyn kattoo sen tossa. Niin, sulla jäisi läpärikin järve. Joo. Ei se. Mitäs kun sä toit sen ämpärin takaisin, niin oliko siellä vettä? Vähän. Joo, ei mitään. Totta. Ei mitään, tasaile hetki hengitystä ja anna mikkiä Eetulle. Aika.
Tehän se laitetaankin vain 3 minuuttia, koska se on niin pitkä aika. Se on hyvä. Mut 3 minsaa tulee siitä, kun joku veti tän tyhjäksi. Eihän tässä tarvii 5 minuuttia. Aika. Onko tässä ollut niinku vesiletku jossain? Aika. Ja sä tykkäät sitä reiästä siinä pullossa. Mun mielestä tuo on vähän lisäfiilistä. Ei tää liian helppoa saa olla. Mietit, että sehän pystyisi toisella kädellä tukkiin se reijä paremmin. Mä tein niin vähän reikiä siitä. Et säkään turhaa kyllä kouluja käynyt. Aika. Katokin, että on hyvin tuomaroita. Tehtävän sääntöjä rikkomatta suorittaneet Jeremies ja Rasmus saavat kumpikin maksimit 5 pistettä. Kaikki loput, jotka koskivat ämpäriin, jossa oli vettä, saavat vesimäärän mukaan pisteet. Leopold saa ekstran hyvästä vitsistä. Ei mitään, voi lukea sitä lapun. Luettaa ääneen sillä, että mä tiedän missä sä menet. Siitä saa sitten lukea lapun. Koetatko sä nyt lahjoa jotain vai En tietenkään. tuomita? Mä tuun auttaan teitä tänne. Ei sitä voi lukea paperia. Onko tässä kiire lukea? Lue sitä lappu ääneen. Mitäs? Ui, sotana. Onks toi mun juoma? Ei, mä otin oma ylähyllyltä. Mitä vaan? Ympäri mennään, yhteen tullaan. Tee mahdollisimman iso, mitattava ympyrä. Mittava ympyrä. Mittava ympyrä. Mitä? Mittava ympyrä. Ei mitään. Joo. Siitä tää on kyllä mittava ympyrä. Mitattava ympyrä. Toinen, joka luki oikein sen mitattava. Suoritus päättyy, kun ilmoitat, että ympyrä on valmis. Mitattava ympärä. Riippuu sun miten mitta sulla on. Tai kun 5 minuuttia on kulunut. Aika alkaa nyt. Ja varmaan nää tässä pussissakin kuuluu tähän. Kaikki tarpeellinen on siinä tehtävän annossa. Me sit tosiaan mitataan se, että ei sun itse tarvitse mitata. Joo. Millä se pitää tehdä? Lue vaan se ohje. Suoritus päättyy, kun ilmoitat, että ympyrä on valmis. Lue loppuun se. On kulunut. Sen jälkeen vielä. Mikä se on se viimeinen? Aika alkaa nyt. Millä se pitää tehdä? Olisiko lukulasien paikka? Vai pilkkuja? Niinku millä vitulla mä teen sen? Onko sulla lamppua? Onko se liikaa? Mulla on lamppu taskussa, jos tarvitsee. Saako tarkennuksesta, että näillä pitää tehdä se ympyrä? Kaikki tarpeellinen on siinä paperissa. Selvä. Aika alkaa nyt. Siis mahdollisimman iso mitattava ympyrä. No mitä nää on? Mä nyt aloitan tosta. Toi on mun vitun pääkaplääni. Niin, mutta et vielä ilmoita kumminkaan, että on valmis. En mä ilmoita. Oho, täällähän oli vittu kalustoa. Voi jumalauta. Mitä vittua? Lue loppuun vaan se. Lue loppuun vaan tehtävänä. Päättyy, kun ilmoitat, että ympyrä on valmis. Tai kun 3 minuuttia on kulunut. Aika alkaa nyt. Pistääkö Eetu ottavalon päälle? Aika alkaa nyt. Millä vitulla? Millä se ympyrä saa tehdä? Kaikki tarpeellinen siinä tiedossa. Pitääkö olla niinku koko ajan mitattavissa vai? Me pystytään mittaamaan se. Suurin ympyrä. Tämänkin häviää, jos ei keksi yhtään mitään. Jatkoroikka heittämällä. Aika alkaa nyt, okei. No kyllä mä lähden tähänkin sillä kulmalla, että tää täytyy nyt funtsia. Mä juovuspäissäni viimeksi kannoin sitä ämpäriä, niin nyt ei tehdä sitä, mutta tää on helpompi. Paperia on käytössä. Tässä on klassinen tietty se, että paperi voi
avata sillä lailla, että siitä saa aika iso, mutta mä en tiedä kyllä kuinka se meni. Onko nämä kaikki, mikä muu fasiliteetti käytössä kuin mitä on pöydällä? Kaikki tarvittava lukee tuossa. Eli pöydällä ja suurin osa on varmaan mennyt tällä, koska tää on nyt niinku easy. Mutta paperista se saa sen suurimman, kun se osaa vain sen, olisiko se niinku näin. Anna. Aika nyt. Jaa, mikäs tää on? Mikä vittu tää? Onkohan meistä joku jaksanut tavallaan niinku mennä niinku tätä mökkiä isommaksi? Ollihan on siis selvinpäin, se ei juo nykyään. Minuuttia jäljellä. Okei, no kyllä me ehditään sitä. Nyt on vain toive, että tää on isompi kuin toi joku vitu akkujohto. Tai siis ei tää välttämättä kyllä oo. Mä menen silti tällä. Eikö tässä ole tyylipisteitäkin kumminkin? Tää oli joku kompa, ei näitä papereita edes tarvi mihinkään oikeesti. Joku on tehnyt tän kuitenkin paljon fiksummin. Kuinka paljon sä oot kerennyt jo juomaan? Pari. Meinaisitko sä sillä tehdä joku ympyrä? Häh? Meinaisitko sä sillä tehdä joku ympyrä? Eikö tossa on paperi? Hei vittu, joo. Mitattava ympyrä. Miksi 3 minuuttia aikaa, eiks niin? Joo. Vähän reilu 2 minuuttia aikaa. Joo. Mitattava ympyrä, ei vittu. Ei sitä pysty mitään. Periaatteessa pystyy. Tuossa vähän jotain näkyy. Älä pilaa tosta nurmaa. Häh? Ei mitään. Tää vaan ilmaa nurmikkoon. Oho, anteeksi, tässä oli joku laturi. Aikaa on varmaan vähän, anteeksi. Hetki pieni. Ota vaan omas. Ja niin sä kävit hakemaan oman lampun. Joo. Mä meinaan, ei jaksa. Täällä on niin paljon hyttysiä. Mä varmaan pysyttelen täällä tavallaan niinku ihmistä. Sulla on 2 minuuttia aikaa. Aha. Vittu. Mä voin kertoa, että on noin 3 metriä. Oho! Tässä on pidempi. Oh. Kukaan ei muuten sanonut, että onko se niinku piiri vai halkasia vai mikä sitä mitataan. Noi helvetti. Se on... Ei mulla riitä aika vetää niin iso ympyrä, kun tää on ihan solmussa. Mikä saa ympyräksi? Se ettei yhtäkään neliskulmasta kulmaa vai saako ottaa lepanautoissa sähköt irti? Ei se taida vielä olla sähkössä. Niin mä otan lisää roikkua. Puolet ajasta jäljellä. Alku siihen, loppu tänne. Okei, vitsi, olisi pitänyt ottaa isompaa soiroa, mutta... No joo, mutta teekö sä origamia vai? Paineissa ei pysty, paineissa ei pysty. Puolet ajasta jäljellä. Okei, eli pitää vähän kiristää periaatteessa. Joo, muut on repinyt nopeammin ton paperin tuolla.
Ai, mutta onko kaikki ymmärtänyt? Ei. Mua harmittaa sitä, se meinaa katketa nyt tosta. Mä ottaa vähän tuohon. Okei, puolet. Kiristetään. Minuutin verran jäljellä. Joo, se riittää. Puolet ajasta jäljellä. Tadaa! Tämähän on hyvä. Paperia. Mikä vittu tuo lamppu? Siinäkin on ympyrä. Toi on vähän pienempi kuin mun ympyrä. Voi vittu onnen Pekka. Pistää se tohon vittuiluksi. Mitattava ympyrä. Paljon aikaa. Puolet jäljellä. Eli 1,5 minuuttia. Joo. Not bad, not terrible. Said my Russian good friend. Tää on vittu hyvä. Toivottavasti siellä on paljon paperia. Mitattava ympyrä. Mikä vittu tuo lamppu oli tuo? Tactical light hämäs mua. Pitääkö se olla täydellinen ympyrä? Pitää se jotenkin. Minuutin verran jäljellä. Tää on ympyrä. Oteis mä vielä isomman? Valmis. Noin. Kiitos. Se on siinä. Se tuo lonkero hengästyttää. Valmista. Kiitos. Tää ei riitä mihinkään. Kukaan ei kyllä sanonut, millä se piti mitata, mutta... Minuutti jäljellä. Tää ei ole niinku yhtään out of the box ajattelua, mutta... En mä tiedä. Ei sun tarvi sitä mitata. Eikö? Kyllä me mitataan se sitten. +1 puoli minuuttia aikaa. Game light. No. Perkele, ympyrä on vähän paha saada kyllä. Minuutti aikaa. Minuutti! Ja miten mitaa ympyrä? Onko se halka sieltä vai Se on halka sieltä. No sitten. Minuutti aikaa. Joo, ei oo kiire. Vittu, nyt loppuu kaapeli. Voi vittu. Sano, kun on 20 sekkaa. Nyt on 50. Vittu mua ärsyttää se ämpäri oikeesti. Siis mä oon päässyt yli sitä monen tunti. Eihän tää riitä mihinkään. Mahdollisimman iso ympyrä. Miten te edes 40 mittaatte? sekkaa jäljellä. Miten te edes mittaatte sen ympyrä? No pakko nyt tsekata tänne. Siis tää ympyrä on paljon isompi itse asiassa tällä. No en mä sitten lähde enää sitä suurentaa. Se saa olla. Oot valmis? Joo. Kiitos. Kiitos. Missä mittaa ei? Me mitataan se sitten. Pistään toi tuohon vittuilla merkiksi. Siinä on napa. Noin. Mä olen valmis. Sä oot valmis? Mä oon valmis. Noin. 10 sekkaa. Eikä oo. Kato, kyllä toi niinku aika hyvin pyöristyy. Aika. Kymmenen sekuntia. Näytä valoa! Kiinni joo. Aika. Joo, kiitos. Kiitos. Loppuu johto kesken. Perkele. Ota tuosta kassista, hei kuule tavaraa lisää. Onko lisää? Tarvit siihen ympyrään. ...15. Aika.
Sä voit siihen osoittaa, kumman sä haluat mitata. Siis täällähän on kaikkein iso ympyrä. 15 sekkaa jäljellä. Oikeesti. Juu. Eikö tää on pieni? No en mä tiedä. Hyväksyttekö te monta ympyrää? Ja aika. Tämä. Noniin. Mut kyllähän tämä kääntyy periaatteessa tuohon ja tuo nuo. Ootteko te oikeesti mitannut nää? No kyllähän nyt tarvii mitata. Koska tää on kyllä pienempi ja tuostakin olisi tullut pienempi. No se me voidaan tuolla otetaan tosta. Hetkinen. Näin. Hyvä Juuso. Kyllä sieltä. Oliko meillä se tarkempi mitta tähän pieneen ympyrään? Saat ihan osoittaa sormella. Onko tää aivan humpuukin ympyrä? Saat ihan sormella osoittaa mistä. Tuosta. Joo. Tänne. No niin. Eli tää on joku aivan humpuukin ympyrä. Mitä vittu? Paljon se Juuso? Ota, että mä kerään itse. 58 senttiä. 14 metriä ja 90 senttiä. Kuka? Aaro. Metri 14 senttiä. Sulla on keskipiste, on sulla siinä. Joo, no ei se. Tää on aika hyvä ympyrä kyllä. Joo, jos sillä niinku keskipiste miettii, niin se on tosiaan tässä näin. Joo. Kilpakumppani ympyrä. Kato sinne paperin ulkoreunaan, niin se on aika... 286. Ei se tarvi mitään, kun se on 3 metriä. Joo, tää vähän yli. Niin, vähän yli. Se on 5 senttiä varmaan se. Lukeeko tässä paljon tää on tää mitään koko? En mä tiedä. On se 10 senttiä yli. Oho. Noniin, 30. Joo. Mikä me mitataan tää tästä autojen välistä? 7,56. Topin suoritus. Lähdetään seuraamaan tätä vilihienoa ympyrää, niin mennään tosta eteenpäin. Mennään tästä tohon laturille. Sitten mennään vähän tohon ja... Tossa heittää pienen tommosen tonne, joo, mutta sen jälkeen lähtee aika kivasti tommonen kaari tuolta, mutta tää, no joo. Tehdään sillä, että osoita sormella minkä välin mä mittaan tästä sun ympyrästä. Yleensä ympyrässä on ihan sama mistä kohtaa se halkasi. Ei mun tarvitse mikä ympyrä. Otat tästä Joo. ja sit mittaa tänne. Niin se on ympyrän toinen pää. Noniin. Ja nyt kun mitaan ympyrän päästä päähän. Niin, ja kun se on ihan sama mistä kohtaa, niin otetaan siitä. Tuu sä piteleen tätä mitan toista päätä täällä, niin... Ehdottomasti. Siinä missä haluat, niin mä otan sinne toiseen pääseen. Ja pensasairalla se toinen pää. 8 metriä 60 senttiä. Vili. Otetaan Vili vielä toistepäin varmuuden vuoksi, että katsotaan. Me kävele tonne. Me varmuuden vuoksi tonne, niin mä otan tähän. Me vähän tonne päin, niin saadaan pitempi matka. Siinä on hyvä. Ota siihen. No joo. Onko siinä hyvä? No niin. 5 metriä ja 3 senttiä. Ja siellä on metri sun niskan takana. 16,55. Ja sitä vaimen pois autosta. Sieltä ei tule kuin kännisiä seuraavaksi. Tossa on 15 ja 44 on aika lailla tuossa viivan. Noniin. Suurimman ympyrän teki Olli. Hän saa 6 pistettä. Bonuspisteen saa Aapo pienimmästä ympyrästään. Tilanne puolessa välissä on seuraava. Okei, joo. Semmonen, että tässä on 8 esinettä, niin nämä nyt vaan liittyy seuraavaan tehtävään. Ei tarvitse mistään muusta varten. Nämä 8 esinettä ja voit lukea lapun ja lue sen ääneen, niin mä tiedän. On tässä joku aika taas. Ääneen. Mökki master. Valinnan vaikeus. Valitse pöydällä olevista Esineistä 1. Ainoana kyseisen esineen valinnut henkilö saa eniten pisteitä. Aikaa 1 minuutti. Aika alkaa nyt. Aika hauska. Eli nyt täytyy ymmärtää, mitä muut on miettinyt ja miten muut on miettinyt. Tämähän on siis klassinen peliteoria. No likaisen osaan ei kukaan halua koskea. 8 esinettä valkkaa joku niistä. Kuka ei valitse golfpalloa?
Se on sun valit. Joo. Otetaan letku. Vittu kun... Joo. Tää on ihan paha. 30 sekkaa. No 10 sekkaa. Toi on kyllä synti. Mä otan tuon. Selvä. Kaikki muutkin ajattelee, että kun Topikin ottaa tän, tai Markku ottaa tän, niin mä otan sitten ton. Mä otan ilmeisen, mä otan ton pyörän satulan. Kaikki valkkaa tuon golfpallon. 3-2 sekkaa valkkaa. Tää. No niin. Todennäköisesti tosi iso osa jälkeistä miettinyt tästä pidemmälle, että ne ajattelisivat, että ottaa sen selvimmän. Mikä sun mielestä on selvin niistä? Niin, se onkin sitten ehkä golfpallo niin tulee tuolta tosi nopeasti, mutta toisaalta se vaikuttaa niin paljon 30 alitajuisesti. sekkaa aikaa. Luoti tai toi hylsy myös. Mutta jos tässä on tullut paniikkia, niin sitten on otettu toi. Eli mitä muuta ajattelisit, että muut ei ottaa? 10 sekuntia. Ei saa olla liian selkeä. Mutta toisaalta keskeltä. Mä otan tän. Näytä vielä kameraan tonne. Tätä ei tarvitse kenenkään muu lukea, Jerkku lukee sinne kaikille sitten. Lue se ääneen, niin kaikki tietää, mikä on viimeinen tehtävä. Grande finale. Käytä aiemmassa tehtävässä valitsemaasi esinettä tölkin avaamiseen. Nopeiten tölkin avannut ja tyhjentänyt sen henkilö saa eniten pisteitä. Golfpallo, kiitos. Vissy vai kalja, onko mitään väliä? Voi vielä sulla. Eli siis käytä aiemmassa tehtävässä valitsemaasi esinettä. Joo. Tölkin avaamiseen ja nopeiten avannut ja tyhjentänyt henkilö saa eniten pisteitä. Mä annan luvan sit kun saa aloittaa ja sit kun ilmoitat, että se on tyhjä, niin todetaan se tyhjäksi ja aika loppuu siihen. Vittu Ja golfpallo. tässä on nimenomaan ihan aikaperusteinen toi. Mitä siinä luki ohjeessa? Mä annan lähtölaukauksen sitten. Mä lasken 3, niin sit saat aloittaa. 1, 2, 3. En ole kyllä ennen golfpalloa ollut kaljaa. Hapottaa. Ja lähtikö aika vielä niinku... Siis mistä? No saako mennä vaikka näin? 1, 2, 3. Ai tää ei oo vittu koffia vaan tää on saatana... Tämähän on jotakin paskaa! 1, 2, 3. Meneekö tyhjäksi oikeesti? Helposti 30 koska mä oon Yksi, 2, 3. Ai. Saatana, taso on kova. 2, 3. Oi! 2, 3. Jumalauta! Suoraan yhteisölle, jumalauta! Ei pystynyt enemmän. 2, 3. Ei jää vuodesta paitaa. Onko se tyhjä? No niin. 2, 3. Se on siinä. 1, 2, 3.
Kymmenellä pisteellä on niinku jaettu viimeinen sija Aapo ja Eero. Siis Ville meni ohi mukaan! Siis Ville oli meitä pisteen jäljessä, millä vitulla sä... Mä kirin. Kirin kolmanneksi viimeiseksi. Mä hyväksyn, jos Eero nostetaan yllä. Toisiksi viimeinen Vili 11 pistettä. Ei kun oot. Vedetään sen verran takaisin, että voin mä kertoa tuon kaljanavauksen tulokset ennen tätä, niin sä saat vastauksen sun kysymykseen. Elikkä koska Eero pitää saada tyylipiste mun mielestä siitä... Vili ja Rasmus sai 5 pistettä, siitä ne oli nopeimpia. Sitten Aaro sai yksin 4 pistettä. Sitten Lepa, Olli, Topi sai kaikki 3 pistettä ja Lepa sai 1 pisteen, kun se avasi niin hienosti sen ja netisti sen tölkin. Sanoinko mä, Aapo sai 2 pistettä. Mutta siis kyllä saiko Eero 3? Mitä sä olit muuten enää tässä kohtaa? Eero ja Jerkku sai 1 pisteen ja Eero sai 1 pluspisteen herrasmiesmäisyydestä. Tämä on Parkanon Jurvan kunta. Sitten täällä on 3 seuraavaa on tasapisteissä 15 pistettä. Topi, Olli ja Jerkku. Sitten, no tässä se ratkee heti voittaja, koska täällä on jaettu kakkossia niin sanotusti. 17 pisteellä on Aaro ja Lepa. Eli jäljelle jää Rasmus 19 pisteellä. Ja kato mitä palkintoa! Ihan itse tekemä mökki ja kuva Eeron palveesta. Kuvat jääkaapiolle.